Vähän on kova äänet, mutta ei se mitään. Oikein hyvää päivää, arvoisat katselijat. Pelataan vähän Heretic Kingdomsia, kulttia, Inquisitionia, mikä tää ikinä tää koko nimi sitten onkaan. 2004 lokakuussa julkaistu peli. Viki sanoo 2005, mutta Koki sanoo 2004, luottaa sitten Kokiin. En tiedä, onko se julkaistu nyt monelle alustoille sitten. Joo. Nime ei pysty vissiin vaihtaa ollenkaan, me ollaan aina alita tässä pelissä. Me ollaan aina alita. Me ollaan aina alita. Nightmare, Hard Expert, moro Olpe, moro Reksi. Kyllä myö pelataan normaalilla, koska mulla on nää pelit vähän hakusessa aina. Minkälaista kaunotar myö tehdään tästä meidän seksikkäästä naisesta? Se on tommonen Lara Croft ponytaili päälle. Kunnon dominatoriksi. Niinpä. Vähintään yhtä vanha kuin Baldurs ja Diablo 1. Minkäs läpi tästä oikein väsätään? Kun sanoin äsken dominatrix olisi hieno. Mitä vähemmän vaahtii, se parempi armor, eikö silleen mennyt kaikissa näissä RPG-peleissä? No grafiikkatyyliltä tää voisi ihan hyvin olla siltä ajalta. Kyllä sitä käyttää samaa moottoria vaan. Tossa on hieno. Ei, mutta ei, me ollaan joku maagi, ei voi olla tommonen. Ei se ole liian paljastava. No. Kaikki nää on vähän paljastavia. Tehdään tolleen. Tehdään Mitäkö me tehtäis? F-rankki. 800 pistettä. Mitä speedi antaa oikein? Se ei kerro edes mitä se on. Pistää magic ja speedi D. D miinukseks. Ja allows you to remain in the dream world indefinitely. Melee double critical chance. Odotas toi, että ollaan Dream Worldissa ja sitten tämä, että increases chance of finding good treasure at random. Näin. Mennään hyllä peliin. Start. Could someone have destroyed the sword before us? Unlikely. Go inside, search for any sign the sword is still here. What about you, master? Do not question your elders, child. Do as I say. Remember your training as an Inquisitor. Yes, master. I will serve the Inquisition without question. Religion is death, and death is death to religion. New quest assigned. Locate and destroy the Godslayer's sword. Locate and destroy the Godslayer's sword. Okay. Wow. On äänet tosi kovalla. So damn loud. Tässä vähän pidä. Noin. Meillä on dagger, meillä on swordbow. Tehdään sille, otetaan nyt noita pois tuolta. Hei. Hei! Miksi tää no niin. Okei, tuo voi kasvattaa tolleen, hienoa. Remove. Pistää herpi tonne kakkoseksi ja... Broadswordi tonne. Noin. En mä halua mitään. Mä haluan käyttää kaikkia, jotka liittyy jotenkin ranged attackkeihin. Mä oon niin pysi näissä peleissä.
Jaa, sieltä tulee ensimmäinen piku. Hui. Tässä ei ollut mitään. No se oli helppo. Tässä ei ollut mitään nuolia erikseen tässä pelissä. Kato, bugleri. Hienoa. Mulla on vielä Dreamworldia päällä. Mä tietysti pikkusen aikaa testailin, että miten tää peli toimii ja näytti pyöri vielä hyvin. Skelets ja Iron Ring, joka ei tee vissiin yhtään mitään. Eli tää luutti on ihan normaalia, mitä tossa alussakin oli. Kun testailin siis. Vuoden bugleri. En mä mitään bugleria tehdä. Äkö sinne? Jääkö se sinne? Sielläkin on wooden barrel. Hammer. No se voidaan ottaa mukaan. Koska vasara. Tänne enter. Mitä? Cathedral. Onko täällä mitään kiinnostavaa? Täällä on vaan tuo chest, joka on lukittu. En tiedä miten se saa sit auki. Holy Chamber. Tässä on vissiin karttakin, joo kyllä. Tuo on dinosauruksen naama tuo. Niin joo, tässä piti eka mennä. Piti tappaa toi yksi jätkä. Ja sit mennä takaisin puhua sille Elderille, joka antaa sulle mahdollisuuden mennä Dreamworldiin. Ja siellä Dreamworldissa tehdään sitten asioita. Mutta katsotaan nyt mikä se Dreamworld ensinnäkin on. Päästään käsiksi tähän pelin juoneen. Tarinaan, opetukseen. Puhutaan tälle. There's no sign of anyone alive. I heard sounds of conflict. A looter. I eliminated him. You must have exceptional hearing. Indeed, I have learned an attunement which grants me that gift. A more thorough search of the interior may be required. Perhaps it is time for you to be initiated, Master. Miten mä painoin siinä? Toivottavasti tuolta tuli. Take this. While you hold an object of elemental essence in either hand, you will be attuned to that element. Now prepare yourself. If you can't enter the dream world successfully, you will have passed. I was expecting a slightly more grandiose initiation. There's no time to indulge such frivolous matter now. Enter the dream world. Excellent. I knew you would be no sightless mage, Alita. The mark of the dead god, the scar on your face. Few bear it who do not have the power to become a true mage. Be warned that you will not be able to stay attuned to the dream world for long. You may have to return to the mundane world and rest periodically. I understand, Master. Find the Overseer, and if he is dead, find his ghost in the dream world. Report back what you find. Okei. Minkäköhän mä nyt oikein otin sitten? Eroding, että mä olen ilmaelementtejä. Voi paska. Eli tää on Dreamworldia. Ai. Ai! Tuolta saa hexmarkkeja, ne antaa mulle lisää jotain. Advancement pointseja. Kuoliks se? Ei. Vaan lentelee jotain mursuja. Ei sinne halua katella. Hei, täällä on tappelu kesken. Jossain, mä en tiedä mihin se meni oikein. No se kuoli, hyvä. Moro Joni. Moro Lassi. Mikäs tämmönen mursupeli on? Tää on tämmönen Heretic Kingdomsi. Ai. Niin mulla on vielä sitä attunementia päällä, että pystyy olla Dreamworldissa ihan loputtomiin asti. Me pitää vähän aikaa ootella. Moro pullis. Hellurei. Onpas tää kömö-attakki tää ensimmäinen, mikä me saadaan tälle maagille. Essence.
Ally to receive fight attunement points. Okei, niissä on jotain attunement pointseja. Niillä ei paljon helttiä tällä vaikeasta sun näytä olevan. Siinä on taas hexmarkki. Ja tuolla on joku tommonen... Mikä? Sikili? Sikili ampuu meitä, no niin. Mitä vielä? Pysy paikallaan, noin. Hakkaa sinua vaikka mun maakitatilla, jos ei mitään muuta. Ah. Sieltä löytyy Jasper. Opaque brown precious stone. Believed to ward off evil spirits. Okay. Amulet of the Theocrat. Emblem of the divine orders of the theocracy. Used by the monks of the sword in their rituals. En pysty ottaa päälle. Mikäs tää on? The Rise of the Fall of the Garulian Empire. Volume 1. Following the death of the god of the land, a century of war raged, fueled by the magic of those who bore the scar as they came of age and realized their power. This ended when a powerful war leader named Garul rose in the north. At great expense, he recruited strong Sura mercenaries from the west and proceeded to crush his opposition, defeating the descendants of Arcor. He captured the Godslayer and declared himself God Emperor Karul I. He named his northern territories the lands of his birth, Carulia. He could not wield the Godslayer himself, of course. Only those of Arcor's bloodline could touch the sword and live, and many died as Karul determined this. Rather than base his power upon the sword, he sealed it away and ruled by ruthless force. Jaaha. Vai Karulin tarina oli siinä? Mikäs mulla holy-juttu se tuli oikein? New attunement acquired. Thunderbolt. Okei. Okay. Hei hetkinen. Aika erotti sitä tappelun. Mikä toi? Joo, en tiedä. Ne vaan löysänä makkarana putoo alas. No siellä on joku spiritti. You must seal the rift. Who are you? What rift? I'm here for the sword. The sword is gone, and the thief, he has slain all the monks of the order I was sworn to protect. I am the overseer of this monastery, and I have failed. I'm not doing anything until you explain what's going on. The overseer explained to her the history of the Order of the Monks of the Sword. All legends begin and end with the slaying of the god of the land by the hero Arcor. With the Godslayer sword, he brought an end to God, just as he brought about his own end. Centuries later, the Godslayer was used by Tarin Arcor, the Theocrat, as the source of his power. A pure descendant of Arcor's bloodline, the Theocrat was weak, and the sword thirsted for his blood. He kept alive the bloodline of Arcor and sacrificed all women of the bloodline to the sword's appetites. The men of the bloodline of Arcor were declared sacred. The Theocrat gave his blessing to the monks of the sword and protected them within this monastery. Eight years ago, at the time of the Second Rebellion, forces marched upon the citadel of the theocracy, led by one known as the Scarred Outcast. Scarred Outcast. For the second time in the annals of the Heretic Kingdoms, the people of Corwynth rose up to overthrow the rightful ruling power, bent upon the destruction of Tarin Arcor and all he stood for.
But before the aggressors had even reached the gates of the palace, Tarin's chancellor slew his master, the theocrat, with his own blade. His motives are lost to history. Kuunnelkaa tot narraattori. The chancellor gave the Godslayer to the monks of the sword, charging them with the duty that they had been prepared for, to guard the sword against theft or destruction. It is a duty they discharged honorably until this very day. Kuka toi on? Hetkinen. Oliko toi originaali Doctor Who'n näyttelijä? Tuo äskeinen narraattori. Onko me ihan väärässä? Niin tuttu ääni, että mulla on nyt ihan kielen päällä kuka tää oli. No, ihan sama. Who took the sword? I must pursue him. There are more vital matters at stake. The theft of the sword torn asunder the fabric of the arcane worlds if the rift is not sealed. Let me guess, some terrible catastrophe will befall us all. Do not be so glib, girl. You are on a path, are you not? Damage to the dream world can bring madness and death to your kind. Fine, I'll repair the rift. What do I need to do? Tarin Arkor, our now deceased holy master, charged my line to guard the amulet of the theocrat. Its attunement can seal the rift. Very well, find an amulet, seal the rift. Simple. If you bring the amulet to me, I will attune you to it. I have the amulet, but now? Hold firm, I will attune you the amulet. Now you must activate the attunement. Niin Tom Baker, just, kyllä, just se. Oli ihan kielen päällä, että joku Tomi se oli. Kuulosti niin tutulta. Mitäs täällä oikein on? Okei, nyt mä laittamaan nämä attunementit päälle siihen. Eli katsotaan Dream Form, että pystytään pysymään Dreamworldissa koko ajan. Okei, Thunderboltti. Otetaan toi ja toi Spirit Slayer päälle. Noin. I have done all I could. Now go. Steal the rift in the cathedral. Great. That was my one lead to the identity of the thief. Master Volkrin will not be pleased. Okay. Miksi tossa ei joku? Koska siinä oli essenseä. Woo. Eli se rifti on tossa noin. I never sealed a rift before. I expected something a little more dramatic. Se on siinä vai? No, miekin kyllä odotin, että olisi tullut jotain. Jotain vähän hienompaa. Tässä on aktiiviset attunementit. New advancement points. Tuot pystyy laittaa lisää. No pistää magicki lisää. Noin. Essenseä. Mikäs tos hehkuu oikein? Ei siinä oo mitään. Se vaan katosi jo, ei ollut oikein kovin dramaattinen efekti. Minäs puhumaan sille meidän masterille. My master. I have sealed the rift. The sword is probably long gone by now. Indeed. Master, we must leave at dawn. I intend to return to Qualizar. You should search the surrounding towns and attempt to pick up the trail of the thief. As an Inquisitor? No. The people of the West Corvinth would not react kindly to your connection with the Inquisition. For the time being, you should keep your true allegiance hidden. Okay. Eli me ei olla Inquisitionissa ollenkaan. Now you have been initiated. You must learn to master attunements. Like the one the Overseer taught me?
Indeed. There are many such gifts for a mage to experience. When you follow your nature, for an inquisitor such as you, this usually means when you fight, you will gradually become attuned to those weapons, armor, and other trinkets you keep close to you. Eventually, you will sense that you have become attuned. When next you rest, practice the meditations you learned in your mage classes. They will allow you to choose where your mind's eye focuses, and hence which attunements you may have active. The more skilled you become, one more attunements you will be able to have active at once. One day you may be as powerful as I become. Why must we destroy the sword, Master Valkyrin? It is a symbol of religion, child. Perhaps the greatest symbol ever wrought. Its destruction would be great victory for the Inquisition. You should be proud to be chosen to assist me in this task, Alita. Of course, Master. I live to serve the Inquisition. I will leave at daybreak. See what you can learn from the villagers of this region. Blah, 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 blah. Osaan lausua. And meet me in the Qualizar once you have something tangible to report. For now, you must practice your meditations. Kyllä tää tästä. Tää pikkuhiljaa luonnistuu. Vähän niinku pullis yrittää lausua jotain. Mikä ei onnistuu? Annetaan olla nää mitä meillä on. Master? Gone. Meidän masteri. Pistä save tuohon, ettei tapahdu mitään kauheita. Ettei tapahdu mitään jännää. Tässä ei mitään highlight-buttonia niin vissiin jo, että kaikki pitää vaan hiirellä koskettaa ja... Sitten nähdään voidaanko interaktiivisesti kosketella niitä vai ei. Hei! Joku raideri. Hei, siltä putos Letter Jerkkingi. Nice. Odotas Letter Jerkkingi. Kattokaa. Ja sitten joku suoja myös. Ottako ne mitään miinuksia mulla, kun mulla on mä oon kumminkin maagi. Mulla pitäis olla mitään suojaa päällä. Joo, ei oo, mutta yritetään. Yritetään lausua, sillähän se englanti kehittyy, kun uusia sanoja tulee eteen. Pakko yrittää. Taas tulee joku tommonen. Oho, sehän melkein teki toi Thunderboltti sen itsensä kuoliaan. Yhdestä iskusta. Ei, se pudotti daggeri. En mä halua noita muita juttuja, koska mulla on niin vähän tilaa inventorissa. En mä toisaalta pysty keräämään minkä paljon kamaa on. Mikäs tuolla on? Woodcutter Axe. Tekin dog. Silmät kato pyörii päässä. Siellä on ovi, mut sinne ei pääse. Kite! No hui. Siltähän putos muuten broadswordi. Ei mitään tärkeää kumminkaan. Tänne pääs sisään. Täällähän roiskuu ja paukkuu Heroes Might and Magicin toi... Kurka! Kaikki nää äänet. Nää on stokkiääniä. Mä oon kuullut ihan kaikki Heroes 1, 2, 3. Onko 4, 5, 6? En mä nyt tiedä, pystyykö oikeesti Anvilista saamaan minkälaista erilaista ääntä. Varmasti saa, mutta jotenkin siis tää on ihan samanlainen. Vähän niinku kuin Wilhelm huuto, just se. Oho, minne meni mun kyky? Tää on kuule large chest, joka on lukossa. Siinä on pedi.
Hyvä kun kaikki paikat on auki, voi mennä raidaamaan tänne kaikkien kamppeet irti. Totta kai tulee, joo. Epäilystäkään siitä. Hei, miten täältä tulee nää paljon porukkaa? Antaa ladata toi mun superkyky, ne kuolee siihen. Paitsi siellä. Ja sitten musiikki vaihtuu sillä. Mitä ei tapahtunut? Se on aina sama homma, joo. Jossain voi pölliä vähän enemmän kamaa, jossain voi pölliä vähän vähemmän. Ai! No nehän kuolee helposti. Hyi, rahaa! Nice. Se kyllä otetaan muutakin mukaan. Tee sille eteriorkkenille pois. Tee sille yhtään mitään. Sitten mun saa lisää inventorislotteja. What? Mistä toi vesiääni tulee oikein? Okei, tuolla on ilmeisesti joku kylvyssä tai jotain. Tuskin. Tässä oli kartta, mutta se kato vihut näkyy kartassa myös. Nice. Se vaan vie aika paljon tilaa näin pienestä kuvaruudusta. Kite. Kaluste. 21 HP. Ei kyllä paljon tee vahinkoa tosiaan. Paitsi toi mun ihme Thundershocki poltti. No heillä ainakaan pääsee iholle kiinni, se on hyvä asia. No. Noin. No taas. Siis maksaaks ne aina 100? No missä maksaa aina 100 noin upit? Riippumatta kuinka isolla se on. Omituista. Nyt tuli jotain. New attunement learned. Minkä mä sain oikein? Pystyt ihan zoomaamaan tässä pelissä. Wow, en mä tiennytkään. Mikä resotaan? Tää on 1024. Kertaa 768 tai jotain. Eiks tää jotenkin äsken... Musta. New attunement acquired. Luck of the Rogue. Okei. Okay. Joo, tuohan se lukee. Enemy damage is reduced by a 10th. Ahtaalta. Ihan normi reso, kun muistellaan vähän vanhempia pelejä. Oi, ei vissiin pudota mitään tärkeetä. Nää ekat vihut. Rahaa se kyllä pudottaa, sen mä voin kuolia aina. Olettaa, että toi on nyt rahaa, mitä mä keräsin. Ties mitä se on. Ties mitä se voi olla. Täällä on jotain. Taas mennään raidaamaan jonkun jääkaappiin. Tonne ylös ei pääse. Harvoin pitäisi ei tosiaan mitään painiketta, mistä highlighttaa kamat, mitä pystyy kosketella. Niin. Helpottaa tämmösiä uusraivaa ja nyyppiä, kuten Amari.
Joo, ei tää minua häiritse ollenkaan tää resoluutio. Siis mähän pelaan ikkunamoodissa, jos mä pistän tänne fullscreeniin, niin mä en pysty striimaamaan tätä peliä. Toi lähtee pois tästä paikasta, en mä halua poistaa tätä. Nyt tulee vihu. Kas tuo kartta pois, että mä näen, mihin mä lyön. Kato, 4 damagea. Oi! Onks toi vettä vaan lunta, jota sataa? Mä en oikein tiedä näistä grafiikoista. Kato, kun ei kuole. Pakko käyttää yksi herppaus. Saadaan vähän lisää helttiä. Päädä se kartta uudestaan. Taas tulee vihu jostain. Se kyllä kuolee nopeasti. Eiks täällä yhtään NPCtä, kelle puhuu? Kaikki on vaan kuollut. Mut tuli kumminkin palaa joka kämpässä. Tää lämmintä on. Ne on noi örkit. Noi mitä ikinä onkaan trollit pistänyt ne tulet sinne. Kyllä. Kartta näyttää jo, missä pystyy liikkumaan. Sen puoleen ihan hyödyllinen kyllä kartta, mutta toisaalta se tosiaan vie aika paljon tilaa kyllä tässä, tällä resolla. Hieno varjo, Hermanni. Hieno varjo. No, katsotaan kun peli aukenee meille. Pikkuhiljaa. Piti valita taas maagi, koska en millä mulla osaa pelata kuin maagilla on. Casterillä. No se oli vissiin Arateni, missä mä äsken oli. Joo. Pitäis löytää joku tyyppi. Mikä meidän kesti oikein oli? Locate and destroy the gods. Seal the dream world rift in the cathedral. Okei. Okay. Locate and destroy the Godslayer's sword. Locate and destroy. Pitäis vaan löytää joku hinttaus, missä semmonen on. Mä kyllä lähden vielä tästä paikasta pois. Tossa on se meidän campfire. Täällä pystyy attunementaan ne meidän... Yes. Mä oon saanut lisää okei, mä oon saanut lisää paikkoja tänne. Nice. Niin, mulla on Dreamworldi. Kukas sinä olet? Old warrior spirit. Well met. What happened to you? That's of no consequence. There are more pressing matters to attend to. The sword has been stolen from the monastery. Do you know anything about this? I'm sorry, I do not. Perhaps you should ask this of the living. Are you a ghost? A somewhat impertinent question, youngster, but yes. I have vowed to defend this village even beyond death, and that's what I intended to do. What are these pressing matters you speak of? As you are no doubt aware, this region is beset with Tamurian raiders. They have captured the villagers. I believe they're being held at the camp at the forest edge. I would forever in your debt were you to rescue them. Oh, I'll see what I can do. Okay. Can you help me free the villagers? I would do it myself, but my current state of existence prevents me from doing so. You have my blessing, though. I am vowed to protect this village in any way I can. Great, I have your blessing. I was thinking of something more along the lines of new weapons, but never mind. Okay. Until we meet again.
Mehän voidaan olla täällä Reaverissa niin kauan kuin me halutaan, koska meillä on se attunementti, että me pystytään täällä olemaan, joten katsellaan ympärilleen vähän. Eli nuo villagerit on vedetty jonnekin metän reunalle. Kysymys on tietenkin kuuluu, että missä on metän reuna? Tuonne ei vissiin pääse. Joku tuo efekti. Meinas karata tuolta oikeasta kulmasta kuvaa. Onko ne tappanut jotain tyyppejä kenties näihin pieniin hutteihin? Onko siellä kenties asukkaita? Ei. Missäkään se forest etki oikein on? Täällä on joku mesta. Tuolla on joku tyyppi. Hello. A river guardian. Defend yourself! Hold your sword, scared one. I am no threat to you. What are you? The guardian of these bards, of the river at least. A mage. I fulfill the duties of civil mage for this village. Have you seen anyone fleeing from the monastery with a strange sword? No, I'm sorry. I need to change elements. It will cost 25 scales to change element of a weapon or focus. En minä halua vaihtaa. Take good care of the river. Kun kerran aloitettiin pelaamaan ilmalla, niin pelataan sitten ilmalla. Perkele. Let's play with air. Tuolla on joku huttaus. Tällä puolella ei näytä olevan mitään muuta kuin tämä River Guardiani. Eihän se muuten vaihda dialogia, jos mä menen pois tästä. Joo, ei. Meinasin vaan, että se on Dreamworldissa erilainen tyyppi, mutta eipä ollutkaan. Eipä ollutkaan. Tää oli vaan tämmönen mesta, mihin pääs pyörähtämään ton sillan yli, jos halus tulla. Joo. Eipä siis sinne. No, kun tässä vähän aikaa pyöritään Dreamworldissa, niin varmaan tulee joku esiin, että... Tuossa on ollut minkälaista muuten Guardiania Large Chestillä. Viimeisessä lukitussa arkussa oli semmonen joku Guardian ja se tapettiin, niin toi lukko aukesi automaattisesti. Pitäis olla Rogue. Pitäis olla Rogue haamo. Onks täällä mitään? Näin Dreamworldissa ei. No missä täällä on sitten mitään? Saatiin selville vaan, että missä on. Siinä on, kato, advance pointteja. Sitten saa 20. Eli voiko siihen jäädä jotenkin siis keräämään niitä pikkuiksi aikaa vai? Mä luulen, että se on jossain tuolla oikeassa alakulmassa. Ei täällä ole mitään. Nythän ne ei ole siis keskellä yötä vaan. Se on keskellä päivä. Hexmarkkeja kyllä löytyy. Sitten tietysti auttaa. Saa koko ajan noita advancement pointteja. Tää menee takaisin siihen, missä mä oltiin. Joo. Okei. Täällä on ratkaisu siis. Kato, ei voi mennä tuon pienen puron yli, pitää kiertää täältä kaukaan tuolla. Liian vaikeeta meidän sankarille ylittää pieni puro. Saatiin sitten hypätä se yli, koska tuo on kumminkin aika iso toi puolella.
Taumurian Shield ja semmosia tyyppejä täällä on jossakin, mutta missä lie? Täälläkin me ollaan kyllä käyty. Olisiko se unlockannut sitten jonkun uuden paikan tuolla meidän kartassa? Sekin tietysti on mahdollisuus. Katsotaan. Niin, joku vesielementti saattaa vielä käydä mun kimppuun, hemmetti. Jos mä hyppään tonne pieneen puroon. Tulee kuolema nopeasti. Ei täällä kyllä oo mitään. Ei täällä kyllä oo mitään. Eiks toikin oo käyty tuo paikka läpi jo, mikä tuolla on? No, sinne on tullut joku uusi paikka. Forest Edge. Okei. Ihan läpällä tuossa äsken sanoi, että jos on tullut joku Forest Edge ja sitten siellä semmonen on. Tai kun Diabloa pelaisi, kauheita kiteämistä. Noin. Ihan näyttää kun noissa jotain jääkalikoita, mitä mä heitän, mutta aika lähelle varmaan. Däkkeri. Taas tuo kartta pois. Mä luulen, että sillä on päällä. Ei se ole niin paljon haita kumminkaan. Sitten kumminkin näkee, mihin mä voin mennä ja mihin mä en pysty mennä. Taas sataa vettä. Help! Help! Huh? Who's there? The Tamurians have imprisoned us. Are you in that hole? I can't see you. Don't you believe me? You have to rescue us. Oh, alright. I'll deal with the raiders, then come back for you. No, se oli jo nopea tappo. Tosin tää on normaal vaikeusasteelle, tasoittaa olla aika ylijuoksua. Oho, meni ohi. Yhtä damagea tekee niin kuin normi-iskuilla. Sitten tulee toi kyky valmiiksi tuolla, niin se tekee vähän enemmän. Sitten tulee muuten copper-ringi. A copper ring. Copper is magical. The copper in magical theory is associated with the element of air, and copper is believed to be a good luck charm. Okei, se ei kyllä tee mitään. Mutta se on kumminkin ilmeisesti ilmakäyttäjälle hyvä asia. Ilmakäyttäjälle. Hohoho. Sillä ei ole kyllä paljon helttiä enää. Tietää kun toi osuu tuo mun isompi kyky, niin kaverit tippuu saman tien. Please help us. That's the plan. I'll come back when I've mercilessly slaughtered everything that moves. Okei. Mikä? Sitten tuli joku Hexapod Mandible. Ahaa, se on Earth-elementti tai ase. Okei. Selvä. Tää muuten nykki joka kerta kun mä annan käskyn tälleen, mutta siis jos pidän pohjassa, niin ei oo mitään ongelmaa. Musta tulee ihan mieleen Starcraftien. No, kaipa se voi sanoa niinkin. Molemmissa Starcrafteissa on
Ne madot. Protossien madot. Mitäs toi toinen pois? Juodaan vähän meidän herpejä. That seemed to be the last of the raiding party. Why isn't the Corvent army stopping these Tomerian attacks? Hyvä kysymys. Miksi minä joudun taas tappamaan kaiken? Koska olen pelin sankari. Siksi. That's why. Sen takia. Mennäs avaan nuo kaikki porovit, niin eiköhän ne pääse karkuun sieltä. If there are any Tomorian raiders left there on the run, we owe you an enormous debt. Why do I get the feeling that it's metaphorical debt you're talking about? Nyt spawnas kaikki uudelleen. Koska pelissä voi grindata! Miksi ei? Mikä sieltä tippuu oikein? Osu siihen vihuun vaikka! Ei osu! Sun Cloak. Fire Elementtiä lisää. Kato, tässä pelissä voi saada cloakiakin. Ja taas kopperringi. Mutta tää itse asiassa tää kopperringi. Mitä? Nice. Menen kattoo ne läpi nyt vielä ne turrovit. Sehän pudotti Cloakin. Se avasi kaikki. No niin, ei mitään väliä enää. Kato vaan varmuuden vuoksi. New attunement acquired. Levitation. Mennään tonne Aranettiin takaisin. Mennään puhumaan sille. Kato! Miksi ne on kädettömiä? Ei se ollutkaan kädetön, se on vaan kuva. Ne on kädettömiä! Meidän pitäis myydä kyllä kamaa vähän. Pois on inventoritila niin vähän. Hyvin kun ne on kädettömiä noi pienet lapset. Mennään puhumaan sille spiritille, se antaa meille varmaan jotain. Vihuja? Täällä on jotain vihuja Spirit Worldissa. Mitä ihmettä? Tai Dream Worldissa. Okei. Okay. Vois olla vähän nopeampi tää mun kyky hyökätä kumminkin. En mä osu mihinkään. Sehän huus kun mursut. Ja mursut huutaa mut aika paljon. Immunity to all traps. Okei, kuulostaahan jees. That sounds like a prayer. What do you mean? Never mind. I am the magistrate of this district. By what name are you known? Alita, Your Honor. I am on an official business, and I could use your assistance. What do you need? Someone stole a sword from the monastery near here. I have to find it. The Godslayer has been stolen? That's about the long and the short of it. You're terribly distant for someone bearing news of such gravity. I just have to get the sword, that's all. Don't you know what someone could do with that sword? The magistrate told her of the first rebellion and the terrible power of the Godslayer. Some 3 centuries hence, the people of Corwinth rose up in rebellion against the Garulian Empire, which had reigned over the Heretic Kingdoms for many years with an unyielding grip. The warlords of Corwinth rose up in insurrection, clashing with the might of the Imperial legions and their brutish Shura mercenary allies. Corwinth held its ground, thanks to the fortress of Kyalessa, which held the only pass in the Sundered Shield Mountains.
But the warlord of Kyalisa let his greed overpower his judgment and open the gates to the Imperial Horde. His betrayal was his own demise, as the God Empress of Gerulia despised traitors and would not suffer them to live. The survivors of the rebellion took refuge in the city of Aachen, and the Imperial legions laid siege. The Gerulians burnt the wheat fields and dammed the river, drying up the wells of the city. The arrival of winter would mean the end of their supplies and inexorable doom. At the darkest hour, when all seemed lost, a weak and feeble man calling himself Tarin Arkor offered hope. If the warlords would help him to acquire the Godslayer, the mythic sword of Tarin's ancestor, Corwynth could be freed. Under the circumstances, the surviving warlords could not refuse his request. Taking the finest heroes of Corwynth, Tarin went to the reliquary, the repository of all the relics of power and fear accumulated in the reign of the god emperors and empresses. But Tarin had no intention of honoring his pact. Once within the reliquary's walls, he orchestrated the deaths of those who had accompanied him and took the sword for himself. That was how Tarin, the inbred progeny of the sons and daughters of Arkor, declared himself theocrat and made requisite his worship. Armed with a Godslayer sword, the tyrannous wretch ruled over the Heretic Kingdoms with more brutality and casual revulsion than had ever existed under the reign of the Gerulian god-emperors. Such is the irresistible potency of the Godslayer. If the sword falls into the hands of a descendant of Arkor, even if there is just a drop of his blood in their veins, we could all be plunged into another era of tyranny. That's all very well, but I intend to destroy the sword. That should solve the problem quite neatly. For your sake, I hope you know what you're doing. Tää varmaan kertoo samaa, onks? Perhaps a mage could help. You could talk to the river guardian at the south, he might be able to help. Were you mistreated by the Tomorians? They didn't seem very interested in us. We would have starved if you hadn't rescued us, but while we were trapped, my son became very sick. Blake? No, he was bitten by one of the hexapods of Temurians tamed. If he was older, he would probably weather through the poison, but his symptoms have become very severe. I saw the Temurian raiders using the berries at the camp as a medicine for the bites, but I have no men to send to fetch them. No men, perhaps, but I could go. I didn't mean to. I'll fetch your berries from the forest clearing. You just wait here. Any news from Qualisar? I hear the civic mage of Qualisar has invited the Inquisition into Corwynth. Does it bother you? I'm not a religious man, and we should use their help against the Temurians, but I fear that it's the thin end of the wedge. Do you get news about the border dispute? I heard the Convent army have posted a division of men at a war camp just south of the city. Apparently the Temurians' attacks have become so fierce that caravans across Corwynth have to be escorted. The Temurians have never been this aggressive before. It's a factional dispute, as I understand it. Some of the ethnic tribes have forced out of Temeria, and Corwynth is conveniently just over the mountains. The eastern edge of the sun-dreaded shield is overrun with Temurian warriors. No one goes east of Qualisar. No one knows where the border is anymore. Okay. Kato! Vanha kunnon hevonen. Heppo joka puolella. Ei muuta kuin nukkumaan, Joni, jos väsyttää.
Sillähän ongelma ratki aika paljon. Kato, siinä on heksamarkki. Otettu vähän liikaa noita pastilleja. One arm... Mitä? State your honor, I will strike you down as a renegade. Hold fast. I is friend. Who owns you? Jasker owns me. Then why are you here instead of working somewhere? Jasker. No one tell me. You say I no good to work. You're a reject worker zombie. I thought they'd just kill those and we're done with it. Why come here? Not know where to go. This is my town, when I live. You're from Arathen? From mines in mountain, but before mines, Arathen. Yes, I live here once, long time gone. Se puhuu kuin ryssä. No work been told, so not know what to do. Come here, need work. A reject zombie looking for a job. Now I have seen everything. Have you seen anyone carrying an unusual sword? Not understand. Need work. Made to work. Don't go falling apart on me. Puhutaan tän kanssa. Well met, lady. I am in your debt. How so? You free the villagers, and I have vowed to defend this village even beyond death. I promise you seem to be keeping more than adequately. Okei. Se on antanut mulle mitään siitä. Fetch berries from the old Temurian camp at the forest edge to cure the magistrate's son from his poisoning. Okei, mun pitää ainakin se tehdä vielä tässä. Hei, miksi en pysty käyttämään campfirea enää? I can't use campfire. Mä haluan laittaa sen... Nyt eikä tiedä mitä on speedi oikein tekee, mutta otetaan speediä vaan pisteellä. Rämpytän tän Dream Worldin ja Normi Worldin välillä, että löytyisikö sieltä mitään... Kato, niinku tommosia. Heksamarkkeja. Siellä on jonkinlainen puupää, jolle voi puhua. Pekka ja puupää. Täällä on elämää täällä paikassa nyt, kun saatiin villagerit takaisin. Ja tuolla on muuten vihu. Siellä ois ollut vihu. Kato, nyt on yö. Sen takia täällä on noita ghosteja liikenteessä. Kuoli. Those woolheads heads won't bother us anymore. Well, not until I leave at least. Drunken villager. Täälläkin on jotain hassun hauskaa. Welcome to the Boar's Head, Alita. You are most welcome. You know my name? You're the toast of the village. That's nice, I suppose. I want to spend the night... no. Has anyone come to the inn with an unusual sword? What do you mean, unusual? The kind of weapon that you would look at and wonder how much it would sell for. No, I can't say that anyone more interested than you has come through these doors recently. Business seems slow. Well, slight lack of supplies, you see. I had a great stock of salted boar before the Tomurian soldiers came. The beast's heads took it all. You could serve something else, but I couldn't get as much money for it. I end up serving rabbit because it's cheap to buy, and you don't have to go into the forest to get it. Customers don't like it though. You want me to bring you some boar meat? I couldn't impose you to do such a thing. Well, not without offering you adequate compensation. Say 50 shekels apiece? You'll most likely find bears grazing near the Vale of Tears. Just follow the road southwards. Okei. Siinä luki muuten myös, että new location added to the map. Se varmaan auttaa meitä aika paljon. Onks tää kuinka vanha peli?
Tämä on vuodelta 2004, 2005. En mä halua teidän revardeja. Mennään tekemään 2 kestiä ainakin, mitä me saatiin. Eli noin 11-12 vuotta vanha. Peli. Se ei kyllä ole mitään sanottavaa meille. Ja täällä pyörii noin hemmetin apinapäät tuolla. Ei ole käsi ollenkaan. Aika jännä muuten, mun hahmon animaatio on itse asiassa sekin ihan hyvä. En mä nyt siitä voi valittaa, mutta jotenkin noitten heppoon animointi on muuten hemmetin hyvä. Kattoo, niin vertaa muihin asioihin. Onks täällä ketään? Siellä on joku. You don't? I didn't free everyone out of some desperate need for gratitude. It was a means to an end. Haha, now that's a mercenary attitude I can respect. Most of the peasants around here just say, may the crops never fail, and hope nothing bad happened to them. Personally, I want shekels, not platitudes. And I've got problems of my own to deal with. I don't suppose you have seen anyone carrying an unusual sword? I keep myself to myself mostly. Any strangers in the village since the day of the monastery burned? Aside from you, no. What's this problem you mentioned? My damn fool daughter. Eloping with that freakish river guardian. You don't like the river guardian? I've got nothing against him except his poverty. I wanted 200 shekels dowry for her, and he couldn't pay. She wasn't a great worker, but I can't work with the mill on my own. Might have to close the mill if something doesn't give soon. If I had a worker for you, would that put us square with your daughter? Sure, you get me someone to work the mill. My daughter can have my blessing and good riddance as far as I'm concerned. Who do you have in mind? Less of a who and more of a what, actually. There's a zombie slaver over in the graveyard. The undead slavers rejected him, and he's desperate for a purpose. Only one good arm, but he should do the job. You only need one good arm to pull a lever. He should be perfect. You're a regular people person, aren't you? May the crops never fail. Saiko sen kesti nyt oikeesti? Fetch berry, bring boar meat to the inn, appease the miller. His daughter has married the river guardian, who was unable to pay a dowry, leaving the miller needing someone to replace his daughter to work in the mill. Okei, se vissiin teki sen valmiiksi sen kesti. Hienoa. Ihan vaan kun mä olin puhunut silleen jo kertaalleen. Mennään hakemaan ne berit. Elikkä toi Well of Tears on auki, mutta mennään tonne Forest Edgeen seuraavaksi. Hei! Mikä sieltä tuli? Se ei paljon kestänyt se kaveri. Missäkä täällä on berejä? We need to find berries, boys. We need to find berries. Ettikää mulle berejä. Ei saa tulla noin lähelle. Ei osu ollenkaan. 27 HP. Tekeekö se oikeesti meillä blokkaa koko ajan? Nyt se kuoli. Hämmeri. Mitäköhän melee fightingi tässä pelissä oikein on? Sä rämpytät oikeata hienen korvaa vaan ja sit... Se on vissiin just sitä. Vihuja täällä kyllä löytyy, mutta missä on ne berries? Siellä on berejä. Bright Moon Berries. You have taken some Bright Moon Berries. You have taken some Bright Moon Berries again. Paljon niitä oikein tarvin. Ilmeisesti mulla on jo tarpeeksi. Onhan vaan testasin, että lähteekö se pois se toi dialogi tosta. Ei lähtenyt.
on kuulemma aika lyhyt peli verrattuna muihin samanlaisiin. Meidän tulee tier